kehitysmaissa 40% tytöistä joutuu lopettaa koulunkäynnin ennen vitosluokkaa. Se on vaan sen takia, että perhe haluaa pitää näitä tyttöjä kotona tekemässä töitä ja hoitamassa muita sisaruksia. Ja sen lisäksi on teiniraskaudet ja lapsiavioliitot. Ja nämä on aivan käsittämättömän karuja tosiasioita, joilla ryöstetään näiden lasten tulevaisuus. Ja maailmassa, joka pyörii talouden ympärillä, niin tätä ei pysty edes järkevästi selittämään. Naiset tuo palkastaan 90% kotiin ja 10% ne käyttää itsekkäästi itteensä. Kun miehet, me käytetään 70% meidän liksasta suoraan kaikki niihin asioihin, mitä me haluamme. Maailmasta löytyy sellaisia kusipäitä, jotka näkee tyttöjen koulutuksen vaarana. Näillä tytöillä ei ole kovin isot toiveet. Ne haluaisi vaan päästä kouluun. Tehkää kaikkenne mitä voitte ja auttakaa näitä lapsia, koska lapset on tulevaisuus.